Tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen. Welcome to this press conference. On päävalmentaja Markku Kanerva ja head coach Markku Kanerva here. Mistä Kanerva, suomeksi voin sanoa myöskin, että eli pieni tiivistelmä ottelusta. Joo, tervehdys kaikille. Pettyneitä tässä ollaan, niin varmaan ulospäin näkyy. Lähdettiin hakemaan voittoa tästä, ainakin pistettä. Siinä ei onnistuttu. Ja, ehkä Venäjä oli se maali verran parempi. Et tavallaan jalkapallon dramatiikka näkyy aika lailla tuossa. Justi Vari tuli mukaan ja kyllä minä ja moni muukin siellä penkillä oltiin aika varmoja, että se on maali. Ja se meni oikeastaan suunnitelman mukaan, että pyrittiin järkyttämään Venäjä heti kättelyssä, mutta valitettavasti maali hylätty. Et pienestä oli kiinni se. En tiedä, miten olisi pelin kulku kokonaisuudessa vaikuttanut. Varmaan olisi lisännyt vielä Venäjälle paineita ja näin poispäin. Mutta ehkä Venäjä tosi oli se maalin verran parempi. Nyt katsotaan tuo peli tarkemmin. Et se, mihin tietyllä tavalla on tyytyväinen, että saatiin enemmän maalintekopaikkoja luottu kuin Tanskaa vastaan ja päästiin muutaman kerran hyvin sinne linjan taakse ekalla jaksolla, mutta ei onnistuttu viimeistelemään niistä. Sanotaan, että ensimmäisessä pelissä tehot oli tapissa, nyt ne ei ollut valitettavasti. Ja puolustuspeliin kokonaisuudessaan suhko tyytyväinen, maali oli vähän huonosti puolustettu ja Venäjä pelasi aika lailla odotetunlaisesti. Sieltä tuli niitä keskityksiä ja hässäköitä sinne maalille, mutta tosiaan kolme laukausta ne sai maaliin kohti, muutaman aika hyvän paikan ne sössi. Et ehkä se nyt jollain tavalla sitten tilastotkin tukee sitä, miten tuo ottelu päättyi, mutta enemmän odotettiin ylpeä tosiaan tuosta taas joukkueen niin kuin taistelutahdosta, että miten ne pani itsensä likoon ja kaiken jätti tuonne kentälle. Ja se on nyt tietenkin vähimmässä vaatimus, jos meinataan näissä peleissä pärjätä. Ja siinä oikeastaan se. Steve Douglas, ole hyvä. Hi, Marky. Hi. It's just a question. You mentioned yesterday in your press conference that you had no way of knowing how the incident involving Christian Eriksen last Saturday would affect your players. Can you hear me? Joo, en oo siitä nyt pelaajan kanssa. Can I repeat the question? Sorry. Yeah, I got it. I just wanted to know have you spoken to the players and did they have any lasting damage from what happened on Saturday? Joo, ei tässä tullut puhuttu pelaajan kanssa pelin jälkeen, että mitä mä aistin harjoituksesta näin poispäin, niin vaikutti siltä, että pelaajat on jollain tavalla päässyt yli. Eihän totta kai pelaajat reagoi asioihin eri tavalla. Ennen kaikkea se huentava tieto, että Christian voi hyvin ja sitten joukkue päätti nimenomaan kannustaa Christiani tässä toipumisprosessissa käyttämällä näitä paitoja. Mun mielestä se oli hienoille. Anssi Karjalainen. Moi Rive. Moi Anssi. Kaksi kysymystä olisi. Miksi otit Teemu Pukin vaihtoon tuossa ottelun loppupuoliskolla? Ja toisena sitten, että mitä muuta ajattelit ylipäänsä vaihtojen osalta ja miten se peli eteni siinä toisella jaksolla, kun näytti, että Suomi sai kuitenkin paikkoja aika paljonkin? Joo, nyt jos mennään tuo Teemu, niin täytyy nyt miettiä vaan, mikä Teemun tausta tässä on ollut ennen kisojen valmistautumista ja näin poispäin. Että nyt pelasi taas isot minuutit ja vähän nopeutta haettiin sitten vaihtojen kautta. Vähän samantyyppinen, mutta nopea pelaaja Lassi Lappalainen sinne ja lähinnä siihen myös prässipeliin. Saatiin tuoreita jalkoja kentällä ja pystyttiin, tämä oli tarkoitus sitä kautta saada
vähän prässätty aggressiivisemmin Venäjän pelin avaamista. Ja muuten joo, Joni Kauko otettiin sisään, Rasmus Syllerillä alkoi pohkeet siinä kramppailemaan. Ja muutenkin oltiin vähän mietitty, että miten me saadaan ehkä hyökkäysvoimaa lisää, koska maalia me lähinnä siinä haettiin. Ja sitten viimeiset Pyry Soiri Jukka Raitalan tilalle winbackiksi, vielä hyökkäävämpi pelaaja sinne, että siinä oikeastaan ne perusteet. Ja sitten Fredi Jensen vielä otettiin sisään ja muutettiin ryhmitystä. Tarkoitus, että oltaisiin päästy niin kuin prässäämään vielä vahvemmin kolmella heidän kolmea topparia. Tällaisia näitä etukäteen aina tulee mietittyä, että mitä voidaan missäkin tilanteessa tehdä. Ja niin kuin varmaan lopussa huomasitte sitten, niin kun aika alkoi käymään vähin, niin puolustusarajuuri nostettiin sinne kärkeen. Tarkoitus että oli, että hän siellä niitä palloja voittaa tai tulee ainakin kakkospalloja, ainakaan hävi niitä. Ja saadaan sitä kautta ehkä kakkospalloja ja siitä maalintekopaikkoa luotua. Että siinä perusteluja noille. Erkki, Kylmänen, ole hyvä. Joo, kiitoksia Rive. Kuuluukohan tämä mun puhe sinne? Kuuluu hyvin. Hyvä. Näytti siltä, että siinä hyökkäyksiin lähdet, varsinkin ensimmäisellä jaksolla, mutta myös toisella, niin riistojen jälkeen, niin ei mennyt ihan nappiin, että syöttöjen ajatukset ja liikkeet ei aina kohdannut ihan silleen, niin kuin olisi pitänyt. Se oli aika pienestä kiinni sekin, niin kuin se paitsi jo maalikin. Mitä sä luulet, mistä se johtui? Oliko se vaan se pelin paine vai oliko se venäläisten paine vai mikä? Vai oliko keskittymisessä kenties jotain ongelmaa? Et sen monta kertaa näytti, että hyvin, hyvin lähellä ollaan, mutta ei ihan. No toi oli ihan hyvä havainto, mikä mäkin tein. Mikä se syy siinä on, niin vaikea nyt heti saman tien sanoa, mutta osittain varmaan taitokysymys myös. Ja lähellä se kyllä oli. Ja se, että me saatiin kuitenkin tuossa niin kokonaisuudessaan niin niitä maalintekopaikkoja luotua ja tarkoitus oli päästä pelaamaan sinne Venäjän puolustuslinjan selusta ja siinä muutaman kerran hyvin onnistuttiinkin. Et valitettavasti tehot ei ollut sillä tavalla kohdillaan ja turhaan tässä nyt lähteä yksittäisiin maalipaikkoja sitten vielä analysoimaan, että mitä pitää tehdä paremmin. Mutta pääasia, että me saatiin niitä nyt enemmän luotua. Venäjän puolustajat pystyivät niitä blokkaamaan aika hyvin, että puolusti sillä tavalla uhrautuvasti. Mutta että hyökkäyspeli kokonaisuudessaan, niin etenkin tokalla jaksolla sitten saatiin vähän pidempiä pallonhallintajaksoja. Mutta tosiaan tarkoitus on se, ei se pallonhallinta, vaan se, että me siitä laadukkaita maalintekopaikkoja saatiin luotua. Ja mitä nyt tuossa katto maali odottamia, niin oliko se 0,97 Venäjälle ja meille 0,72, että ei se ehkä 1-1 tasuri niin väärä olisi ollut. Mutta ei tätä tilastolla pelata. Et kysymys on sitten loppujen lopuksi siitä taidosta, viimeistellä niistä paikoista ja taas vastaavasti puolustaa niin hyvin, että vastaaja pääsee viimeistellä. Kiitos. Anssi Karjalainen, ole hyvä. Joo, Juba ajoi aika kovaa toivion tuossa sivurajan lähellä. Nyt tässä lopussa, niin kävikö Toiviolle siinä jotain ja mitä mieltä olit taklauksesta ja mitä sanoit siinä Juballe? Joo, siis kyllä siinä aikamoinen hitti, kun tuollainen järkele tulee vauhdilla ja okei, hän näytti, että olkapäätä vastaan taklaus. Et silloin kun mä pelasin, niin noilla oli ihan ok, että sai tulla oikein kunnolla kylkeen vastaan, mutta sehän nyt on muuttunut ja kyllähän se oli niinku ylimitoitettu voiman käyttöä siinä. Ja sanoin Juiballe, että tuo ei enää nykysääntöjen mukaan mene niin läpi ja totesin vaan, että olet vahva mies ja noin voi käydä. Kyllähän hyväksyisit kanssa, että kyllä nyt vaparin paikka oli. Erkki, ole hyvä. Olitko Erkki pyytänyt kysymyksen? Ainakin oli käsi täällä pystyssä, niin oliko sulla?
Nyt ei näy. No kokeillaan. Erkki, sulla on ilmeisesti tavoite kysyä. No niin, kuuluuko? Nyt pitäisi kuulua. No niin, hyvä. Eli kuuluu, se Eriksenin paitaa, ja viittasit jo siihen, että se oli pelaajien. Ketkä pelaajat erityisesti keksi tämän, voitko sen sanoa? Se oli nimittäin erittäin hienon näköinen ele tuolla kentällä. Joo, en tiedä kuka sinne tuli loppujen lopuksi ideanikkarina, mutta tosiaan siellä kapteenista kanssa juttelin ja ne esitti tällaisen ehdotuksen ja totta kai kannatin sitä. Sitten ehkä erikoiskiitokset vielä joukkuejohtaja Joonas Vilkille, joka melkoisen nopealla varoitusajalla nämä sai toteutettua, että hyvin hoidettu. Mutta tosiaan tämä mun mielestä kertoo myös sitä luonteesta, mitä tämä joukkue on osoittanut. Et näihin peleihin kuitenkin pystytty keskittymään ja tänäänkin pelaajat antoi kaikkensa. Mutta sitten taas on jalkapallon suuremmatkin asiat mielessä ja tämän sympatian, empatian osoittaminen, niin mun mielestä se kertoo paljon tästä joukkueesta myös. Emmanuel Pojan Lepik, ole hyvä. Do you hear me? No. Yes. Okay. Markku, you're still alive for the qualification and you've only lost by 1-0. It's not a bad result. Are you confident to get maybe one more point against Belgium and go through the round of 16? Joo, no se on nyt tavoite. Eli tähän peli oli tavoite. Ensinnäkin lähtee voittaa ja tai ainakin pisteitä sitten saada. Et jokaisen peliin lähestytään sillä mielialalla, että lähdetään sitä voittamaan. Ja kyllä niin kuin pelitapahtumiin nähden, niin yksi piste olisi ollut ihan hyvä ja ehkä jollain tavalla ansaittukin. Mutta Belgia, FIFA ranking 1, lohko ennakkosuosikki. Et kyllä siitä ihan massiivinen haaste meille tulee. Mutta tämä joukko on osoittanut, että aikaisemminkin on pystynyt mahdottomia tekemään. Et itseluottamus kuitenkin tästä häviöstä huolimatta on joukkueessa kova ja kaikkea me tullaan tekemään, että se piste Belgiaa vastaan saadaan. Ja sitten saadaan tämä unelmamme toteutettua. Hyvä. Vielä Tapio Keskisalo, Pekka Aalto sitten. Mä annan mestraadin toiselle joukkueelle. Tapio, ole hyvä. Joo, no oliko Venäjän pelaamisessa sulle mitään suuria yllätyksiä tai heidän pelaajavalinnoissa? Et nopeasti katsoin, niin esimerkiksi tuo maalivahti taisi olla maajoukkueen debutantti. Joo, se vähän yllätti. Että kyllä oli jollain tavalla odotettava, että siellä jotain muutoksia tulee. Okei, Tsirkov loukkaantui, se on nyt selvää, että sinne tulee muutos, mutta 3-0 tappion jälkeen, niin mä mietittiin, että ehkä muutamia vaihtoja sinne tulee ja niin kuin tulikin. Mutta pelaaminen otti aika paljon sitä kaavaa, mikä oli skautattu. Ja tosiaan niin pyrki luomaan laidolle alueellisia ylivoimia ja pelaamaan palloa sisään, niin sanotulla kymppialojen linjojen väliin, tai sitten antaa niitä keskityksiä. Että taitava joukkuehän se on, dynaaminen liikkuva joukkue, sieltä löytyy luovuutta, ja oikeastaan pelasi just sillä tavalla, kuin oletettiinkin. Ja nyt olisi ollut kiva tietenkin nähdä sitten, että jos oltaisiin onnistuttu se johtomaali saamaan aikaa, että mitä muutoksia siihen olisi sitten tullut. Pekka Aalto, viimeinen kysymys, last question. No niin, morjens. Te scouttaatte tietysti tarkasti noin vastustajan kaikki pelaajat. Mirotsuk tiedetään ja
Pasen jalkainen kaveri, olitko pettynyt, että pääsi käyttämään tuossa maalitilanteessa sitä parempaa jalkaansa ja miten koit ylipäätään tuon takaisku? Joo, no sen näki nyt tuossa penkillä uusintana, mutta tosiaan niin taitavia kavereita nämä on, ja niin kuin huomattiin monessa muussakin tilanteessa, on sen verran on sitä nopeutta, nimenomaan sitä tilanne nopeutta, liikkuminen nopeutta, ne saa nopeasti painopistettä siirrettyä, saa sen jalan vapaaksi, ja se oli vähän huonosti puolustettu koko tilanne, ja lähti pallon menetyksestä. Että hieno viimeistely, sille täytyy antaa kredittiä pienestä kiinni, se oli, ettei se olisi pystynyt sitä blokkaamaan, mutta ei nyt riittänyt. Ja kyllä me käydään totta kai läpi noin pelaajat, ja pelaajat halutessaan saa sitten aina tarkkaa infoa, että joka ikinen pelaaja joukkueesta on skautattu, niiden vahvuudet ja heikkoudet. Hyvä, kiitoksia paljon. Jatketaan tästä sitten taas huomenissa. Kiitos. Kiitos, moi.